Muistin mieleen mitä oli viimeksi. Elokuva ei varmaan. Makarovuuteen sykeliä. Oikeasti ei tehdä mekään. Ei siinä ollut meikään. Mikä vähän oikealle päin? Se on vases. Tuo on oikein. Niin kenttä päälle. Ei löytä lisää käskyllä löytynyt. Tuli takaisin ja löytyi piiloon. Vähän maailman 3 euroa jollain. Ei näe oikeasti miten se pörkkiikö se taas aloille tänne ajaa piiloon. Kyllä meidän kun käänsin takiilaa tällä niin pinoon. Vaan varmistan sitten sen. Vähän vajaa korjasta päälle. Ja ne hommat hitaiten sulkee nyt tuo maailmassa. Vähän on vaikean näköistä. Mennään oikein kettikään osuvat vähän horjummin. Irrottu. Kuppasin rautaisen tuolla selkätiessä se hyökkää. Tällä voi saada tämmönen pisteet, ettei tiedä maalimiestä. Koira häiritsee maalimiestä rapistelemalla. Olomassa 4. Nyt lähteekö kyllä hyvin, todella ottaa takaa vähän tekemään paikkaa. Ei lähtenyt oikomaan. Kyllä se väisti sitä, että hyvää otteelle. Ei meinaa taas liikkua. Ei meillä liikkua. Ei sitten oikein liikkua. Saatana kun mennään häiriöön. Mä se tietokapeille on varmaan. Se on kuumeen jutut. Vittu mä sieltä hyökkäilen jo pinoon. Saa kiinni sen sieltä. Ei vittu. Lähdetään pitkälle. Tuu puututtaa. Puhkoon sun puututtaa. Ja pyörähti tohon maalimille eteen. Hökkisen askelta yhteen nokoon. Hölkkisää Timoni polttanut tähän onhan nappia kirjalla joku piiristä. Kyllä, ei hirveästi tarvitse. Varmaan on joku muutama askeleen, mutta 100 askeleen. Jakoliikon sä tassit tänne, ettei tiiri vielä paljon.
No niin, korjailetko taas hihaa? Korjailepa Sapina nyt hihaa. Joo, taas no niin. Älä nyt mitään. Hyvä! Se tuli saa lisää. Tälleen hyökkäykseen hyvää lauksia vastaneet. Se on hieno tulla irti, kun vetää ylös. Kyllä. Nyt lähti käyntiin. Toi saatana puusuttaa asiaa. Miten on mennyt? Näistä ei tiedä. Riippuu kaikki ihan näytetty juokseen oli sitä. Tässä yksi oli hyvä edellinen. Pitkällekin maalimies pysähtyi sinne, että jos liittyy tuohon tulee kovaa, niin juoksee taaksepäin. Niin se hoidettiin pitkässä liikkeessäkin. Haluaisin vahvistaa sinne esiin. Mä en pääse missään vaiheessa ajaa niin ilman väkeä. Paitsi viikossa suoraan. Se onkin aika kova harjoittaa. Tätä saa katsoa verran. Livenä noin käsitellä parhaiten. Schutzdienst bereithalten. Das wäre die Katalognummer 14, Startnummer 11, Mourad Bouffour mit Kanal vom Hause Bouffour, Frankreich. So the next team for protection we will see from France, Mourad Bouffour with Kanal vom Hause Bouffour with the catalog number 14 and the start number 11. So, die Katalognummer 13, ein Rüde mit ausgeprägtem Trieb- und Aktionsverhalten, hervorragendem Griffverhalten bei exzellenter Führigkeit. Regieren nach dem Helfer, die sollte auf dem Weg zum ersten Versteck nicht bellen. Das 6. Versteck, in dem der Helfer steht, sollte direkter angenommen werden, die Übung gut. Beim Stellen und Verbellen hier direkt und eng, markant stellend, leichtes Belästigung mit Pfoten, verbellt sofort und anhaltend, Übung im Vorzüglich. Verbringen, sehr führig, Verhinderung eines Fluchtversuches, hier ein sehr schneller Ansatzgriff mit hervorragendem Griffverhalten, trennkorrekt, bewacht, aufmerksam, Übung im Vorzüglich. Bei der Abwehr eines Angriffs auch hier sehr direkt eröffnen, sicher durch die Belastung gehen, im Übergang den Griff hier etwas ruhiger halten, die Übung im SG. Beim Rückentransport hier sollte der Abstand, Ideen korrekter eingehalten werden. Übung im SG, Überfall auf den Hund, hier sehr frontal, energisch, in den Helfer gehend, sicher durch die Belastung, trennkorrekt, bewacht, aufmerksam, sollte sich im Seitentransport Ideen führiger zeigen und dort korrekter in die Grundstellung kommen, die Übung im Vorzüglich noch, verbringen, führig, Angriff auf den Hund aus der Bewegung, hier sehr zielstrebig, wuchtig in den Helfer gehend, in der Belastung mit hervorragendem Griffverhalten, trennkorrekt, bewacht, aufmerksam, Übung vorzüglich. Bei der Abwehr eines Angriffs aus der Bewachungsphase ein ähnliches Bild, wobei hier in der Übergangsphase der Griff etwas klarer sein könnte und auch die Bewachung hier etwas druckvoller, die Übung aber insgesamt noch im Vorzüglich. Heute vom Gesamtbild her TSB ausgeprägt mit 96 Nein. Ei oo todella.